Morjesta. Tänään ollaan ajeltu Jammun uusilla MT-09. Ja mitä tässä pyörässä on päivitettyä, on uuden ulkonäön lisäksi pieniä päivityksiä vaihteistoon ja elektroniikkaa on päivitetty aika kattavasti, mutta kaikista tärkein on ergonomian muutokset. MT-09 on mennyt supermotohenkisyydestä askel askeleelta aktiivisempaan, dynaamisempaan suuntaan ja tässä alkaa olla jo aika kivasti painoa tuolla eturenkaalla. Tuntuu todella hyvältä kompromissilta tällaisessa päivän vaihtelevassa maantieajossa, mikä on positiivista ehdottomasti, että vaikka tämä on hyvin suorituskykyinen pyörä katuajossa, niin mukavuutta ei ole kuitenkaan unohdettu. Ehdottoman positiiviset vaikutelmat jäi tästä päivästä, tästä pyörästä. Ja kannattaa lukea paikin numero 3/24, koska siellä tästä pyörästä kerrotaan ihan kaikki.